koko ajan. Mutta Hyvää iltaa ja Jumalan armoa ja rauhaa teille. Ja myöskin otan minä omalle kohdalle, kun tarvitsen sitä tässä. Ja Markku on vielä lomalla ja tässä pienellä piskuisella laumalla nyt sitten tässä tätä iltaa aloitellaan. Ja Jeesuksen nimessä ollaan koolla ja Jumalan kohtaamisen illan nimellä. Kyllä Jumala haluaa kohdata meitä. Hän on jo sieltä ikuisuudesta asti suunnitellut sitä ja tehnyt jo paljon meidän hyväksymme, että näin onnistui tänä iltana. Ja meidän puolelta se on uskon kautta Jeesuksen sovitustyöhön ja verenvoimaan. Meillä on pääsy Isän Jumalan tykön. Ja armo istui eteen. Sinne me mennäänkin vastaan tänä iltanakin uskalluksella ja uskossa. Ja onpa ilo kun Erkki Mäkinen on tullut meitä tervehtimään tänne. Ja hänellä on sitten puhetta tässä tänä illan aikana ilmeisesti meille. Eikö vaan? Tervetuloa. Ja rukoillaan nyt ihan aluksi. Rakas taivaallinen Isä, kiitos siitä, että me saamme tänä iltana lähestyä sinua Jeesuksen sovitusten perusteella ja pyytää, että sinä siunaisit tämän iltahetkemme sinun kanssasi. Puhuisit meille ja antaisit voitelun kaikkeen tähän työhön, siihen sanomaan, minkä suumme tuovat julki. Pyydämme etsiä viisautta ja pyhän hengen ohjausta siihen, että ne olisivat sinun sanojasi, sinun voimasi osoitusta. Emmekä itse puhuisi, vaan pyhä henki, täytä pyhällä hengelläsi ja rakkaudellasi ja viisaudellasi. Tätä olemme pyytäneet jo etukäteen, mutta vielä tässä tahdon isäsi pyytää sinulta sitä. Että näin saisi tänä iltana tapahtua ja ihan meidän kuulijoidenkin korvat olisivat puhtaat ja kuulevaiset ja vastaanottavaiset ja sydän. Että se kuulemamme menisi sydämen sopukoihin saakka elämää tuottamaan sinne. Kiitos Isä tästä elävästä sanasta, minkä sinä olet meille tänne Suomeen asti jo kauan sitten antanut tulla. Lähettänyt. Nämä ovat isoja aarteita meille, Herra. Sinä ilmestyt siellä ja puhut meille itsestäsi ja meistä. Kiitos siitä, että saamme lukea ja julistaakin vielä sinun sanasi. Ja kiitos siitä, että sinä niin olet ilmestynyt sinun kautta meille oikein riemuun ja ilon saakka. Sitä me odotamme tänäkin iltana. Että sydämemme saisi riemastua sinun sanomastasi. Siunaa kuulijoita ja siunaa niitä, jotka eivät ole päässeet paikalle ja eivät ole pystyneet kuuntelemaan. Ole kaikkien kanssa, jotka tahtovat tätä sanaa vastaan ottaa. Aamen. Tällä viikolla tuossa torstai. Ilta se oli, kun se oli perjantai. No, kumpi se nyt on, torstai 16. päivä. Joo. Mihinkä minä olen se tuolla se, sitten tämä aamu. Joo.
aloitetaan tuosta toinen kuningasten kirja 17. luku. Ja 38. jae. Nyt on kyllä 25. päivä. Joo, sillä minä en. Oli muutama sivu tuossa vielä kahta. Että minun kanssa. No nyt. Ollaan oikeilla sivuilla. Kun toinen kuningasten kirja sielläkin. 22. luku. 19. jo jae. Koska sinun sydämesi on pehmennyt ja sinä olet nöyrtynyt Jumalan Herran edessä, kuullessasi, mitä minä olen puhunut tätä paikkaa ja sen asukkaita vastaan, että he tulevat kauhistukseksi ja kirosanaksi, ja koska sinä olet reväissyt vaatteesi ja itkenyt minun edessäni, niin minä olen kuullut sinua, sanoo Herra. Sen tähden minä korjaan sinut, isiesi tykö, ja sinä saat rauhassa siirtyä hautaasi, ja sinun silmäsi pääsevät näkemästä kaikkea sitä onnettomuutta, minkä minä annan kohdata tätä paikkaa. Ja he toivat kuninkaalle tämän vastauksen. Hiskialle taisi olla tämä vastaus. Kun he löysivät Jumalan kirjoitukset sieltä, ja siellä oli, niin kuin Israelkin poikkesi pois Jumalan yhteydestä seuraavaan muita jumalia, niin Jumala vihassaan sitten aikoo hävittää israelilaiset, ja viha syttyi heitä kohtaan. Niin tämä kuningas Lukinen, niin hän kauhistui asiaa. Hän oli sellainen kuningas, joka halusi kulkea Jumalan teitä ja tehdä hänen tahtoansa Israelin kansan hyväksi ja omaksi hyväksensä. Ja tällaisen vastauksen sai, ja minä tätä mietin omalle kohdalleni, että kun on tässä aikaisemmin viikolla, niin todella Juhamalla puhui siitä sanassa, että minä pelastan sinut ja tämän kaupungin. Kaupungin, että meillä on lupa rukoilla Kuhmon kaupungin ja Suomen kansan puolesta, ja Jumala kuulee. Jumala kuulee kyllä, mutta se on tosiasia myöskin se, että ilmestyskirjassa sanotaan, että viimeisinä päivinä pyhät pyhittyvät ja saastaset saastuvat edelleen. Mutta meillä on lupa rukoilla, ja hän kehottaa siihen todella, että me pitäisimme esirukouksia. Ennen kaikkea tämä olisi meidän tehtävä. Ja sitten tuolta vielä jatkoa. Mistäs kohti minä tämän aloitan? Mä luen tämän ihan. Hebrealaiskirjekin on aivan ihanaa evankeliumin sanomaa täynnä. Koska siis lapsilla on veri ja lihaa, ja tuli hän niistä yhtäläisellä tavalla osalliseksi, että hän kuoleman kautta kukistaisi sen, jolla oli kuolema vallassaan, se on perkeleen, ja vapauttaisi kaikki ne, jotka kuoleman pelosta kautta koko elämänsä olivat olleet orjuuden alaisia. Sillä ei hän ota huomansa enkeleitä, vaan Abrahamin siemenen hän ottaa huomansa. Sen tähden piti hänen kaikissa tuleman veljensä kaltaiseksi. Tämä on siis hebrealaiskirja 2.14 jakkeesta eteenpäin. Sen tähden piti hänen kaikissa tulla veljensä kaltaiseksi, että hänestä tulisi laupias se uskollinen ylimmäinen pappi tehtävissään Jumalan edessä, sovittaakseen kansan synnit. Siis kyllä Jeesus on kaiken kansan synnit sovittanut, mutta kun ei kaikki sitä ota vastaan eikä usko, mutta tahdomme julistaa ja toinen toisillemme, että se on totinen totuus ja ihana totuus, että saamme luottaa ja uskoa, että me olemme pelastetut Jeesuksen sovitustyömme ja veren voimalla.
Sillä sen tähden, että hän itse on kärsinyt ja ollut kiusattu, voi hän kiusattu ja auttaa. Sinä, kansan yksi ihminen tai useampi, jos koet, että olet kiusattu ja kärsit oman syntisyytesi ja huonoutesi tähän, niin Jeesus ymmärtää. Hän tahtoo pelastaa ja auttaa tänäkin iltana ihmistä ja eläintä, jos on sellaisia kiusattuja. Vaivoja eläimilläkin, niin hän niitäkin auttaa haluaa. Ja sitten hebrealaiskirje 3:5. Ja Mooses tosin oli palvelijana uskollinen koko hänen huoneessansa todistukseksi siitä, mitä vastedes piti sanottamaan. Että Moosesta verrattiin myöskin Jeesukseen ja Jumalan palvelijaan ja huoneen haltijaan. Hänhän kaitsi Israelia siellä erämaassa ja oli Jumalan lähettämä siihen tehtävään ja toi heidät sieltä Egyptistä sitten vapauteen orjuudesta. Mutta Kristus on uskollinen poikana, hänen huoneensa haltijana. Ja hänen huoneensa olemme me, jos loppuun asti pidämme vahvana toivon, rohkeuden ja kerskauksen. Ja heille hän vannoi, etteivät he pääse. Ja tuo on sitten jo tuolla, että jotka eivät pääse tähän lepoon teoista, eikö tottelemattomille. Ja niin me näemme, että he ovat epäuskon tähden, eivät voineet siihen päästä. Eli me tahdomme totella ja kuulla Jumalan tämän evankeliumin sanoman ja ottaa sen omaksi sydämeen ja pyytää Pyhä Henkeä tulemaan asumaan meidän sydämeen ja hän sitten muuttaa meidän elämämme. Hän on luvannut sen tehdä ja on uskollinen siinä tehtävässä. Ja rukoilee sitten vielä taivaassa meidän puolestamme jatkuvasti. Aina yötä päivää hän on meidän puolellamme siellä. Siellä tänä päivänä, kun isä otti hänet sinne tykönsä ensimmäisenä. Ja jotenkin tämä huoneenhaltijana, kun eilen illalla tuolla helluntaiseurakunnassa kävin kuuntelemassa Jumalan sanaa, niin siellä tämä sana kohta tavallaan, tai ainakin sama asia, että me olemme hänen huoneensa. Todella me saamme luottaa, että hän tulee asumaan siihen ihmiseen, joka uskoo Jeesuksen sovitustyöhön ja veren voimaan ja saa kokea omassa tunnossaan, että minun syntini on anteeksi annettu. Ja minä saan olla Jeesuksen oma, hänen kanssaan lähteä elämään, niin Jeesuksesta tulee sen ihmisen huoneenhaltija. Me tavallaan me kuolemme siinä, kun me uskomme Jeesukseen, hänen ristintyöhön, hän vei meidän syntimme ja meidät sinne ristille. Ja me saamme luottaa, että me saamme, sillä se rangaistus olisi kuulunut meille, mutta isä antoi oman poikansa meidän edestä, että me saisimme ottaa vastaan armosta tämä iankaikkisen elämän. Ja rangaistus oli hänen päällänsä, ettei se rangaistus ole enää meidän päällämme. Ei olisi meidän päällä. Ja niinpä me tänä iltana tähän toivoon ja rohkaisemme toinen toisiamme, eikö vaan. Ja se on meidän kerskaus, että meillä on ihan kaikki sen elämän toivo isän tykönä siellä taivaassa. Ja se on aivan mahtava. Ei me täällä maan päällä mikään voi olla niin ihanaa kuin siellä on. Me ei täällä sitä pystytä ymmärtämään eikä kokemaan niin voimakkaasti, vaikka kyllä me voimme, kyllä minäkin eilen illalla sain taivaallista viiniä, niin että se on paljon parempaa kuin se, mitä minä silloin, toistakymmentä vuotta sitten, siihen tuskaan ja aistukseen ja elämän ilottomuuteen ja harmauteen. Ja sieltä yritin kaupasta hakea sitä iloa. Ja jopa häpeä tunnusta jopa toisillekin jakaa sitä. Mutta tänä päivänä on toisin. Mä sain Jeesukselta sitä viiniä.
jona päivittäin aamulla ja vielä nukkumaan luetessakin, niin minä saan sieltä sitä iloöljyä, iloviiniä juoda. Hän on luonut, hän on luonut viinimajoihinsa asumaan, ei vaan käymään, vaan minä saan olla aamusta ilta, eikä ole sitten sitä rapulaa enää, mitä kauheuta se oli silloin aikoinaan. Ja se rupesi sitten jo niin, teki sen vasta reaktion, mihin minä sitä halusin käyttää sitä alkoholijuomia, niin se tekikin, se petti minut. Elämä menikin vain pahemmaksi. Mutta kiitos Jumalalle, hän nosti minut sieltä lokaisesta liejusta ja synnin kuopasta. Minä näin oikein semmoisen uudisti. Minä olin kyllä jo Herran tuntenut aikaisemminkin, mutta sitten kylmennyt siinä rakkaudessani vielä. Ja todella saanut kokea sen, että 7 pahempaa tulee siihen sydämeen ja elämään, kun jättää Jeesuksen tien. Se ei, en suosittele sitä, enkä ja tuntuu pahalta ajatellakin, mutta kiitän Herraa siitä, että hän nosti minut sieltä. Mä näin semmoisen todella epämiellyttävän, pelottavan unen. Mä olin semmoisessa kuilussa, joka oli niinku semmoinen lokaset, liejuset seinät ja taivas aukesi, vaan en nähnyt mitään muuta kuin sen liejuisen kuopan ympärillä. Ja mä yritin sitä reunaa, se oli jyrkkä reunainen, niin nousta sinne ylös ja ei kun vaan syvemmälle vajosi. Yhä syvemmälle vajosi, mitä enemmän minä niin kuin yritin liikkua ja nousta ylös. Sen syvemmälle vaan vajosi ja epätoivo täytti sydämme, että minä kuolen tänne, minä hukun tänne tuohon liejuun. Ja jopa niin sitten viime hetkillä kävi niin, että mä menin niin syvälle ja sitten vielä se taivas, mikä oli näkynyt, niin se liejun kuopan ne reunat, niin rupesikin täyttämään sen aukon sieltä kokonaan. Eli minä olin vajoamassa aivan sinne kuoppaan ja kaikki se lieju oli tulossa niin kuin, että minä hukun sinne. Mä heräsin siihen ja ymmärsin, että tämä on minulle varoitus, tämä on minulle minun elämäni tilanne siinä hetkessä. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähdettiin etsimään Jumalaa ja seurakuntayhteyttä ja tahdottiin miehen kanssa sitten tehdä sitä parannusta siinä elämässä. En sitä niin tarkkaan muista, joko ennen seurakunnassa käyntiä vapauduin siitä alkoholin halusta vai senkö jälkeen, mutta muistan, kun ensimmäisen kerran sitten menin seurakuntaan, niin siellä oli semmoinen venäläinen julistaja, joka saarnan oikein kunnollisen piti, että tänä päivänä, jos sinä et tee parannusta, niin pyhä henki otetaan pois. Tai näin, että se on niin vakava paikka, mutta jos sinä teet parannuksen, niin minä täytän sinut pyhällä hengellä. Ja sitä vastenhan minä olin tullut sinne kokoukseen, että minä tahan tehdä parannusta ja minä tahan tehdä uudelleen liiton Jeesuksen kanssa, lähteä hänen kanssaan kulkemaan ja pyytää anteeksi sitä takana ollutta elämää. Ja niin minä sitten lopputilanteessa menin sinne alttarille. Ja pyysin esirukousta siinä ja tilanteen kerroin Jumalalle ja tälle sielun hoitajalle, niin ette arvaa sitä riemua. Sitä ei voi sanoin kuvata, se täytyy kokea itse kenenkin kohdalla, että kun saa kaikki synnit anteeksi ja tietää, että nyt minä jälleen olen pelastettu, minä olen saanut syntini anteeksi. Niin sitä haluaisi kyllä julistaa kaikille ja haluan kertoa, että Jeesus voi tehdä sen ja haluaa tehdä sen, että saa niistä syövereistä vapautua kahleista, joista itse haluaa, mutta ei pysty. Mutta sen vaan olen nyt huomannut tässä jo toistakymmentä vuotta, kun olen tätä tietä saanut kulkea, koen, että en minä sen parempi ole Jumalan kasvojen edessä itsessäni, vaan se sydämen asenne, se sydämen ajatukset, niiden kanssa on ainainen taistelu.
Ja minusta ei tule täysin pyhä ennen kuin Jeesus vie minun kotiin perille. Mutta on siellä lupaus siellä, luen sen tuossa sen. Se on tuossa viimeinen luku tuossa Johanneksen ilmestyskirjassa, niin täällä on näin, se on 22. luku ja sitten 11. jae. Vääryyden tekijä tehköön edelleen vääryyttä, ja joka on saastainen saastukoon edelleen, ja joka on vanhuskas, tehköön edelleen vanhuskausta, ja joka on pyhä, pyhittyköön edelleen. Hän on luvannut myöskin pyhityksen jatkuvan ja päivä päivältä, ja niin kuin minä olen sitä ajatellut ja rukoillut, että sinä isä sanot jossakin Raamatun kohdassa, että se päivä kirkastuu kirkastumistaan. Että jospa saisin minussakin ja minunkin elämässäni se taivaallinen valo, kirkkaus tulla yhä kirkkaampana ja se on yhä lähempänä. Ja että minä ymmärtäisin tämän valtavan taivaallisen lahjan ja kirkkauden, minkä osakseni on tässä elämässä saanut. Lapsesta asti olen kuullut evankeliumia ja kävin pyhäkoulussa ja nuoret ja lapset ovat tärkeässä asemassa. Heillä on elämä edessä ja nämä rippikoulut on tärkeitä siellä Jumala monesti nuorelle, kun on herkkä ikä siinä, niin puhuu, mutta en vielä silloin sitten elämäni antanut Jeesukselle. Siinä muutama vuosi meni. No ei siinä mennyt kuin 2-3 vuotta. Ja 15-vuotiaana käyvä rippikoulu, niin se oli, hetkinen, 18. Se oli siinä 20-vuotias korkeintaan, kun sitten rukoilin ensimmäisen kerran mummulassa pirtin pitkän penkin ääreen, polvistuin mummu ja ukin kanssa, kun tiesi, että he uskovat Jeesukseen ja halusi antaa elämäni Herralle. Ja hän on ollut uskollinen tänne saakka ja todella on saanut kokea sitä hänen läsnäoloaan minun elämässäni ja jotenkin tuntuu, että läheneehän se taivas tässä ja kirkastuu ja kirkastumistaan. Olen saanut kuulla niin paljon hyvää evankeliumin sanaa, semmoista vapauttavaa. Ja minä uskon, että tänä iltana me saadaan kuulla sitä lisää. Ja lisää saadaan kuulla ja kannattaa lukea tätä Jumalan sanaa. Kannattaa kuunnella ja kannattaa uskoa. Ja sillä Jeesus varmaan tulee pian. Minä jotenkin minulla on helppo uskoa se, kun olen jo aika iäkäs. Että minun kohtaamiseni hänen kanssa taivaassa on lähempänä ja lähempänä päivä päivältä. Mutta niin se on, rakkaat nuoret, teidänkin. Ihan jokaisen ihmisen, joka tänne on syntynyt, niin se lähenee ja tulee päivä, jolloin me joka tapauksessa olemme Jumalan kasvojen edessä. Niin täällä ajassa on hyvä tehdä parannus, eli se on kääntyminen Jumalan puoleen. Me emme voi parantaa, mutta me voimme sen tehdä, että sanoa Jumalalle, minä haluan elää sinun kanssasi, ole minun kanssani, anna mulle anteeksi. Ja vaikka ei tuntuisi olevan mitään anteeksi pyydettävääkään, niin kuitenkin, että haluaa elää Jumalan yhteydessä, sillä sehän se on se suurin synti, kun Aadam ja Eeva siellä tekivät sellaista, mikä sitten meidät erotti sieltä paratiisista ja tuli tämä syntin lankeemus. Mutta siihen on lääke Jeesuksen sovitustyössä Golgatalla. Ja ettei tarvitse välttämättä jatkua se synnin tekeminen, vaan Jeesus tulee siihen elämän mukaan, niin se on hyvällä pohjalla, se on vahvalla pohjalla. Mä näin sitten vielä silloin aikaisemmin tavallaan semmoisen näin, että mä kävin siellä kuilussa uudestaan ja
siellä ei ollut enää mitään niitä saattoja. Meillä oli semmoiset rappuset, missä minä niin kuin menin alas ja siellä oli kovat kivirappuset, jossa minä en voi itse ottaa askeleen kerrallaan. Mutta todella minä en vaiennut sinne enää. Ja se on Jeesus Kalliosta tehdyt rappuset, että pääsin ylös ja ehkä minä kipasin sitten sitä myötä sieltä pois. Se päivä koitti, että sai uudistua ja jättää kaiken synnin pois ihan tehdä parannusta oikein. Kehotan, jotta jos tuntuu, että et itse niistä pääse, niin Jumala johdattakoon sinun luokse ihmisen, jonka kanssa voit puhua, jolle voit kertoa siis luottamuksella. Kertoa kaiken vaikka, jos tuntuu siltä. Niin kun kuulee Jumalan ihmisen synnin päästön, niin se on sitten semmoisella lujemmalla pohjalla sen ihan varmasti, kun Raamattu sanoo, että tunnustakaa toisillenne syntinne. Niin hän on vanhuskas ja vanhuskan rukous voi paljon. Siinä usko vahvistuu, vaikka se on siellä Golgatalla se sovitustyö ja Jeesuksessa, ei toisissa uskovissa, eikä meissä itsessämme, vaan Jeesuksessa, Kristuksessa, joka elää. Hän elää ja tulee siihen sitten sovintoa tekemään ja hieromaan ja ilmaiseksi antamaan sitä taivaallista elämää, minkä hän on ostanut meidän puolestamme ja lunastanut isälle meidät ja itselleen morsiaksi. Me päästään vielä hänkin ja vielä sitten aivan taivaalliseen elämään. Ihanaan elämään Jumalan yhteydessä, johon hän on meidät luonut aikoinaan. Näin. Onko teillä jollakin nyt laulu? Niin voitaisiin laulaa tässä ja sitten jos Erkki voisi olla, oletko valmis tulemaan sitten jatkamaan. Voitaisiin kerätä jo uhrilahjakin nyt, niin ei nouse sitten, koska näin. Eikö ole? Onko kellään ehdottaa? Rohkeasti vaan. Kaikilla on jotakin ajaetta, mutta annetaan vaan sanoa. Jos vaan. Mutta jos ei, niin... Lauluja Jeesuksesta 177. Otetaan sieltä se. Mikä? 177. Lauluja Jeesuksesta siinä keltaisesta. Joo. Tämä on hyvä rakas laulu meille, niin lauletaan tänne. Näin tuolla, tässä on, tuolta en oikein saa kuulumaan noita mikrofonia, niin jos ei haittaa, onko se kamala kuulosta? Ei haittaa. Niin vähän on sitten, että ihan seinille lauletaan ja Pauhatkoonpa elon meri, purten kestä sen, riittävä on pyhä veri, epäile sit en, purtenani ompi armo ikuinen. Varoja on paljon pyytä.
myrsky purven, paino pudotan, kulkisinko sitten surren, vaikka niin hyvää iltaa minunkin puolestani. Kiva nähdä kuhmolaisia. Kiitos. Mutta on se niin ihana asia, että siellä Lapissakin on sama Herra. Sama Jeesus. Hän rakastaa ja hän on luvannut olla meidän kanssamme joka päivä siellä, missä me olemme. Ja ihan Markulta terveisiä. Hän soitteli äsken sieltä vähän etelämmältä ja esitti rukouspyynnöt. Yksi Jussi on sairaalassa ja niin muistetaan Jussilta myös terveyttä ja muistetaan niin, että Jumala saisi, jos siellä on jotakin synninkaaleita, niin katkaista ne. Niin rukoillaan tässä heti alakuuseen Jussin puolesta ja pyydetään oikein vielä, että Jumala pyhän henkensä kautta virvoittaisi meitä tänä iltana, kun hänellä on semmoinen suuri halu auttaa meitä. Ja me ei aina uskota sitä, että joskus me tulee mietitään, niin kuin minäkin poikana, kun mummu on semmoinen vähän tiukka siitä, että Jumala heittää sen kuuman kiveen sun päähäs. Niin tuli vähän semmoinen olo, että onko se Jumala tosissa semmoinen, että se vahtii ja miten se pääsisi rankaisemaan. Mutta nyt kun minä olen oppinut sen, että jos Jumala olisi semmoinen, että se kahtelisi erkistä vikoja, niin se olisi pyyhkästä kerralla tarpeeksi kiviä, mutta kun hän onkin joka rakas. Ja hän haluaa armahtaa meitä, mutta meidän täytyy suostua siihen. Mutta pyydetään nyt oikein, että Jumala katkos kaikki kahleet ja saisi oikein virvoittaa meitä tänä iltana. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että saamme olla sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimessä koolla. Ja me iloitsemme siitä, että sinä niin paljon rakastit meitä, tulit ja sovitit meidän syntimme. Uhrasit itsesi meidän puolesta ja iloitaan siitä, että sinä nousit ylös ja elät ja olet Isä oikealla puolella ja rukoilet. Ja myös kannetaan tämä Jussi sinun kasvojesi eteen ja sinun rukouksen paarilla. Ja sinä tunnet ja tiedät hänet tarkasti. En tunne, mutta Isä sinä tunnet. Ja me tiedetään, että sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti ja sinulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Sinun tahto, että Jussikin sitten joskus, kun tämä elämä päättyy, saada sinulla taivaan kirkkaudessa. Vaikuta niin, että Jussi saa löytää sinut pelastaa ja sinä voit kehonkin parantaa. Kiitos, että sinä olet sama eilen tänään ja iankaikkisesti. Ja todella me oikein nöyrin mielin pyydämme. Laske oikein pyhänen kesiin voima tämän päivän iltahetken ylle niin, että saamme kokea Jeesus sinun läsnäoloa, sinun hyvyyttä ja sinun rakkauttasi. Ja sitä voimaa, että sinä haluat puhdistaa meidät kaikesta siitä, mikä ei matkaa. Kiitos ja kunnia Jeesus sinulle. Aamen. Ihan viime päivinä on semmoista asiaa tai ajatellut, kun Jumala loi ihmisen siellä ja puhalti ihmisen sieraimiin elämän hengen siellä, sanotaan ensimmäisen Mooseksen kirjan toisen luvun 7. jae. Ja niin ihmisestä tuli elävä sielu. Eli me emme ole semmoisia, joka tässä eletään ja sitten kun se puu kaatui, niin se mahtuu. Ei suinkaan. Vaan Jumala puhalsi meidän sieraimiimme elämän hengen. Ja meidän sielu elää aina. Ja Jumala halusi kaiken sovittaa, että hän saisi iloita meidän kanssa. Alusta asti hän loi omaksi kuvaksi ihmisen. Ja hän halusi iloita meistä ja hän teki sangen hyväksi kaikki. Mutta ajatelkaa, miten armahtavainen Jumala, että hän ei ole diktaa. Hän jätti jälleen ensimmäiselle parille mahdollisuuden valita hyvä elämä tai kuolema. Ja kun siellä jo otettiin se kielletty hedelmä, ja silloin katkesi se
puhdas suhde Jumalan kanssa. Ja Jumala kumminkaan ei välittömästi tuumottanut olokoon, vaan hän halusi jatkaa ihmisen kanssa koko, ja nyt meitä on kai lähes 8 miljardia, kuinka paljon meitä on ollut. Ja hän edelleen rakastaa kaikkia. Ja silloinkin, kun ihminen, kun käärme petti Eevan siellä, ja kyllä se on se Aatamille käynyt ihan samalla lailla, että Jumala tiesi, että heikko ihminen on itsessään. Niin heti heille tuli tunne, että heidän täytyy alkaa piilottelemaan ja tajuavat, että ovat alasti. Mm. Jumala oli täysin puhtaan asian kaikin puolin, mutta synti sotki sen. Ja sen jälkeen ihminen ei ole täysin ehjää suhteeseen päässyt. Ei ole syntynyt ainuttakaan ihmistä, joka ei olisi syntiä tehnyt. Kun Raamattu sanoi, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkaita. No kun ei se onnistunut sillä ensimmäisellä, niin Jumala sitten teki tämän lakiliiton. Eläin uhrien kautta sai niin kuin sovituksen synneistä ja sai puhdistuksen ja aikamoisten kaavojen alla. Ja eikö siihenkin ihmiset osannut rakentua valtavan paljon sitten omia säännöksiä enempi kuin Jumala laittoi. Ja Jumala teki kohtuullisia ja ihmiset teki mahdottoman. Ja sitten ihmiset ei tajunnut siinäkään, että jos kuningaskin olisi Israelin kansasta palvelu ehyellä sydämellä Herraa ja tehnyt parannuksen virheistä, niin Jumala olisi siunannut. Eikö ne ollut ihan samanlaisia tomppelia kuin myökin silloin, vaan että jälleen hylättiin ne Jumalan ohjeet ja vaikeudet koitti. No kun oikein vaikeaksi meni, niin eikö löytynyt taas kuningas sitten, että taas olisi kelevannut Jumala, kun on vaikeaa. Mutta kun hyvät päivät tuli, niin taas hylättiin. Ja taas mentiin ravakkoon tähän rytiseen. No sitten kun Jumala rakasti ihan niin hirveän paljon, niin sitten tämä Johanneksen evankeliumi 3:16. Ja no minäpä sinne ihan luen sieltä. Niin, ja siinä on vähän muitakin jakkeita siinä samassa. Niin, just tämä Jumalan suunnitelma meitä ihmispolosia kohtaan on niin mahtava, että tämä niin olisi oikein minun mieleen sitten. Niin täällä sanotaan näin 14 jakkeesta eteenpäin. Johannes evankeliumin 3. lukua. Ja niin kuin Mooses ylensi käärmeen elämässä, niin pitää ihmisen poika ylennettävä. Että jokaiselle, joka hänen uskoo, olisi iankaikkinen elämä. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa maailmaa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Niin ajatellaan, että hän kaikkivaltias Jumala, niin kuinka valtava rakkaus hänellä oli luomansa ihmistä kohtaan, että hänen oma ainosyntyinen poikansa, hän sen lähettää tänne. Ja hän elää täysin synnyttömän elämän. Ja hän suostuu pilkattavaksi. Niin hän suostui, ei häntä olisi voitu, hän olisi voinut tuhota kaikki ympärittää mitkä hetkellä tahansa, kun hän oli ihminen, mutta hän oli myös Jumala. Ja hänellä oli kaikki valta taivaassa ja maan päällä, mutta hän rakasti niin paljon, että hän suostui ristille asti menemään ja vuodattamaan verensä ja antamaan henkensä. Ei häneltä otettu eikä siihen olisi pystytty, ei. Jeesus oli kaikki valtias, mutta se osoittaa jo aivan valtava, että mitenköhän meille olisi käynyt, kun meille olisi annettu semmoinen tehtävä ja me tiedettäisi, että meillä on kaikki valta, että nyt annetaan korville eikä olisikaan suostuttu menemään ristille. Vaan rakkaus sinua ja minua kohtaan piti Jeesuksen ristillä. Ja sitten vielä sanotaan, että muitahan on auttanut, mutta itseänsä ei voi auttaa. Höpö höpö, olisi voinut, mutta hän rakasti, niin hän ei, hän teki isältä. Hän uhrasi itsensä, antoi henkensä, vuodatti verensä. Ja hän nousi 3. päivänä ylös ja hän elää tänäkin päivänä. Ja kun tässä sanotaan, että niin paljon Jumala maailmaa rakasti, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, ei siis ainutkaan, joka uskoo Jumalan ainokaisen pojan nimeen,
niin sitä ei tuomita. Halleluja. No, mitenkäs nyt länsimaissa? Silloin Israelin vainuksen aikana, niin aina kun meni hyvin, niin ei mukaan jumalata ollut eikä tarvittu. Mm-hmm. Ja kaikenlaiset kiemurat ja oma vanhuskaus ilmi, että minä olen hyvä ja minä tiedän tätä hyvää ja mä koitan ansaita. Ei onnistu. Mm-hmm. No mites nyt? Meidänkin armaan Suomen maan hallitus. Mm-hmm. Meillä menee hyvin. Meillä on ruokaa, meillä on koti, meillä on vaatteet, mm-hmm. meillä on rauha, meillä on terveydenhuolto. Mitenkä on annettu kunnia Jumala? Virallisesti sanotaan, että Jumala ei ole. Hänen ohjeet on nyt. Ja kun pitäisi, jos pikkusenkin on järkeä, niin ymmärtää, että tuomio tulee. Synti on joka tuo. Ja kun Raamattu sanoo vielä, että vanhurskaus kansakunnan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä, niin voi kuinka ihmetyttää, että miten voi olla, että ihmiset voi olla niin tyyppiä. Se on ihan sama, vaikka tulee hyvää hilut kinttuja, kun puhut tämmöisten, niin lähdetään vähän lukkojen taakse. Mutta totuutta ei muuta mikään. Jumalan sana on totuus, Jumala on totuus, ja hän tulee aina olemaan totuus. Ja vaikka otetaan tämmöinen vertaus nyt, että auton valmistaja ilmoittaa sinulle, että sinne moottorissa pitäisi olla siinä kahden pienen viivan välissä jossakin sitä öljyä. No sinä ajattelet, että no eihän se nykyaikoa koskee, että mitä silloin väliä, haluatko moottorista öljyt pois, mitä silloin väliä? Pitkästikö pääset? Hyvin lyhyesti, kun matkan teko loppuu. Aivan sama on, että meidän päättäjien pitäisi ymmärtää, kun meidän tämä Jumalan sana on hylätty. Että se johtaa kansakunnan turmioon. Mutta voi valtava, mikä ilo sanoma, kello on Jeesus henkilökohtaisena vapahtajana, syntiä anteeksi antajana. Usko Jeesukseen. Niin Raamattukin sanoo, että nostakaa päänne, kun näette kaiken tämän tapahtuvan, teidän vapautuksenne hetki on lähellä. Ja se on lähellä tänä päivänä. Vapautuksen hetki. Meillä ei ole minkäänlaista pelätä. Ei sitten hitusta, vaikka myrskyä, kun laulettiin, että pauhatkoonpa elon meri, purten kestää sen. Kun Jeesus on meidän purressa, niin kyllä on turvallista. Hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, ja hänellä ei ole mahdottomia asioita. Ja hän on vielä luvannut olla rakkaat siskot ja velit ja siellä kuuntelijat meidän kanssa joka päivä, joka hetki. Ja kaikki valtias Jumalan poika Jeesus sanassa on luonut, että minä johdatan teitä, kun kuljette rukoille. Meillä on suora linja aukastu sinne. Psalmi 50:15 sanoo, että avuksesi huuda minua hädän päivänä, mutta sinun tulee kunnioittaa. Annetaan kiitos Jumalalle. Ja meillä on joku valtava turva. Hän on meidän kanssa joka päivä. Ja hän ei jätä meitä. Voi että kun oikein pyhä henki saisi meille kirkastaa, mitkä lupaukset meillä on. Ja myös sen, mitä on synti. Synti erottaa meidät Jumalasta. Mutta luetaanpas muuta aika mielenkiintoinen asia täältä Luukkaan evankeliumin 15. luvusta. Ja siitä ja tuotanpas minkälaisia jakkeita minun on pannut siihen, ettei nyt ihan kaikki mene niin. Pian tulee muiston virheitä, eli 15. luku 17.24. Tämä on siitä tuhlaajapojasta, kun on kaksi veljestä ja toinen tekee juutalaisen tavan mukaan ihan kauhean tempun, kun pyytää liian aikaista isältä omaisuutensa, niin lähtee ja vähän tulee törppöytyä elämässä sitten. Mutta mietitäänpäs, minkälainen isä on. Siis tämä tarkoittaa nyt, mistä minä haluan puhua meidän taivaallista isää. 17-24. Niin siellä kun tältä pikkupojalta oli mennyt sitten kaikki omaisuus, ei ollut enää ruokoa eikä mitään, niin sitten hän meni itseensä, täällä sanotaan näin. Niin hän meni itseensä ja sanoi, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Hän hylkäsi isän ja ne ohjeet ja hän kuolee jo nälkään, mutta sitten hän tajusi, kun menee isä. Minä nousen ja menen isäni tykö. Ja sanon hänelle, isää, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi.
enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Tee minut yhdeksi palkkalaisistasi. Ja hän nousi, meni isänsä tykö, mutta kun hän oli kaukana, näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä. Juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa, suuteli häntä hellästi. Niin, mutta poika sanoi hänelle, isä, minä olen tehnyt syntiä taivasta vastaan ja sinun edessäsi, enkä enää ansaitse, että minua sinun pojaksesi kutsutaan. Silloin isä sanoi palvelijoille, tuokaa pian parhaat vaatteet, pukekaa hänet niihin, pankaa sormus hänen sormensa ja kengät hänen jalkansa. Noutakaa syötetty vasikka ja teurastakaa ja syökää ja pitäkää me iloa. Sillä tämä minun poikani oli kuollut ja hän virkosi elon. Hän oli kadonnut ja on jälleen löytynyt ja he rupesivat iloa pitämään. Poika vaan tuli ja sanoi, että isä, en minä ansa, että minä olen tehnyt syntiä. Ja nyt kun ajatellaan, mitä taivaan isä sanoi tässä sitten hänelle, että hän käski tuoda palveluja. Ja tämä teko, minkä hän teki, niin hän oli kuolemaan tuomittu sen teon tähden, kun hän pyyti perintönsä ennen. Ja jos sinne olisi kerinyt sinne pojan luoksi nämä lainvalvojat, niin on heillä ollut lupa tappaa sen. Mutta ajatelkaa, kun eihän mekään enää ansaittu, että meitä on Jumalan lapsiksi kutsutaan. Meidän synnit erotti meidät Jumalasta 100%. Mutta siellä isä kahtoo taivasta, että siellä ne erkkipoikakin meillä kipottelee ja ei se nyt muista minua, niin ei hän ole hyljännyt lastaan, vaikka sieltä lapsesta on tuntunut, että nyt isä ei minusta välitänyt täysin kelvoton. Hän loi sinut ja minut omaksi kuvakseen. Ja mistä alussa sanon, että hän puhasi elämähengen meidän sieraimiimme. Ja meistä tuli elävä sielu. Hän vahvistaa sen sanon Jaakobin kirjeen 4. luku 5. Jäi. Hän kateuteen asti halajaa sitä henkeä, jonka hän on meihin laittanut. Ja nyt kun taivaan isä näkee, että siellä erkkipoika tai kuka hyvänsä meistä, niin tajuu, että nyt lipsahti pahalle tielle, eikä minun muistanut Jumalan hyvyyttä ja hänen rakkautta hänen armoonsa. Niin erkkipoika tai kuka meistä hyvänsä tai kuka olet siellä netin ääressä, niin sinä tajuat, että eihän täällä olekaan hyvä olla, että on mennyt kaikki, joo, mitä Jumala minulle antoi. Mm. Niin mene itseesi. Ja sano, että minä en enää ansaitse, että minua Jumalan lapseksi kutsutaan, eikä Jumalan omaksi. Ja menet ja päätät sanoa sitten taivaalle isä, että minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan. Anna minulle anteeksi, niin tiedätkö mitä siellä isä tekee? Se lähtee juosta kipittämään, vastaan, ottaa syliin ja suutelee hellästi, että tervetuloa lapseni kotiin, annanpa juhlat pystyyn. Niin eikö ole mahtava isä meillä, mitä hän on meidän puolesta tehnyt? Niin voi että kun minua sitten riemastuttaa nämä valtavat ihanat sanalupaukset ja kun ne on totta. Amen. Siis meidän ei tarvitse kuvitella, että onko Jumala olemassa. Minä ainakin tiedän, että on. Ja hän elää. Ja hän kuulee rukouksia. Ja hän valvoo meitä. Hän haluaa antaa. Anteeksi, hän oikein siellä puhkuu intoa, että voi kun tuo lapsi nyt huomaa, että minä saisin antaa anteeksi. Niin ajatelkaa, minkälainen Jumala meillä on. Mutta hän vihaa syntiä. Mutta hän rakastaa syntistä. Että ei koskaan Jumala hylkää luomansa ihmisiä niin kauan kuin me elämme. Mutta voi kun Jumalan pyhä henki saisi vallata meidät käsittämään, mikä perintö meille on Jeesuksessa. Se on aivan kyllä kerta kaikkiaan, se on aivan valtava. Ja luetaanpa sitten vielä täältä. Ei meillä vielä ihan kiire mihinkään. Ei ole Niin otetaanpas täältä roomalaiskirjeen 8. luvusta tämmöinen, minusta täälläkin on ihanan paikka, luetaan se tuosta 14. jakkeesta eteenpäin.
nyt kun Jumala on sen nähnyt ja siellä on tullut se katuminen siellä, että tämähän ei ollutkaan hyvää tietämään, kun se isä antama omaisuus tuhlattiin ja loppu, niin leipä kuin muukin eikä ollut hyvä olla mitenkään, niin sitten kun sieltä tullaan ja ollaan Jumalan lapsia, niin täällä sanotaan näin. Sillä kaikki, joita Jumalan henki kuljettaa, ovat Jumalan lapsia, sillä te ette ole saaneet orjuuden henkeä ollaksenne jälleen pelossa, vaan te olette saaneet lapseuden hengen, jossa me huudamme Appa Isä. Henki itse todistaa meidän henkemme kanssa, että me olemme Jumalan lapsia. Mutta jos olemme lapsia, niin olemme myöskin perillisiä, Jumalan perillisiä, Kristuksen kanssa perillisiä. Jos kerran yhdessä hänen kanssaan kärsimme, että me yhdessä myös kirkastuisimme. Voi valtava, kun mietitään, mikä perintö meitä odottaa. Me ajatellaan täällä ajassa, että voi kun sitä saisi vaikka itse 100 000 jostakin lotusta rahaa. Ja, taikka sitten olisi tuommoinen vähän hienompi auto, taikka olisi parempi koti, taikka olisi oikein hyvä terveys, tai olisi kaikki ihmissuhteet ihan heti loistavia ja ei olisi minkäänlaisia murheita. Mutta se on Kristuksen sisäisen tuntemisen rinnalla vain roskaa. Ne on ihania asioita, mutta näiden ihanat asiat, mitä on ilman Jeesusta, ne on roskaa sen Kristuksen sisäisen tuntemisen kanssa. Niin kuin Paavali sanoo siellä Filippiläiskirjassa, kun menetti kaiken sen Jeesuksen tähden. Pidän sen roskana, että Kristuksen, Jeesuksen sisäisen tuntemisen rinnalla. Sen perinnön, mikä meillä on Kristuksessa, Jeesuksessa, hänen sovintotyön kautta, kun olemme Jumalan lapsia, emme tule täydelliseksi tässä lihapaketissa. Sen sanoo psalmi 103, että kyllä Jumala tietää, minkälaista tekoa me poloset ollaan. Hän tietää meidän tommuksi, mutta tämä tommua ei perikään Jumalalla, vaan se henki, minkä Jumala laittoi. Mutta se riippuu meidän valinnasta. Jumala on niin ihana diktaattori, kun hän ei ole diktaattori, että hän ei vie väkistä edes taivaaseen, vaikka hän itkee, jos hänen sovitustyö ei kelpaa. Hän itkee sitä. Mutta hän on luvannut meidän itse valita. Ja Jumalata ei voi kukaan syyttää, että Jumala vie kadotukseen. Ei vie. Jumala on tehnyt kaikkensa, että sinä ja minä saatais olla hänen kanssa iankaikkisuudessa. Tie on auki. Amen. Ja ajatelkaa, mitä tapahtui siellä, kun Jeesus ristillä antoi henkensä. Niin miettikää, mitä tapahtui. Yksi maailman suurin ihme. Temppeli esirikku rupesi ylhäältä alas asti. Siihen hetkeen asti oli ylimmäisellä papilla lupaa kerran vuodessa mennä kaikkein pyhimpään Jumalan läsnäoloon. Mutta kun temppeli esirikku rupesi auki. Tie aukesi isän sydämelle joka hetki. Aivan joka hetki. Ja siellä on ihana olla. Isän sydämellä. Ja hän ei ole tuomari isää. Hän ei vaan hyväksy syntiä. Mutta kun hän katsoo sinua, kun me tullaan hänen luokseen meitä Jeesuksen sovintoveren kautta. Ja sen veden läpi me näemme, Jumala näkee meidät puhtaan. Ei itsessään, ei erkeä kelpaa ilman Jeesusta. Mutta Jeesuksen sovintoveri. Se vuodatetaan meidän ylitä, sillä pestään synnit pois. Ja se on ystävä rakas sinun valinta. Kelpaako se sovitus sinulle vai ei? Ja jos ei kelpaa, niin voi sanoa, että tulee katumaan ja raskaasti. Kun Raamattu sanoo, että jokaisen on tehtävä Jumalalle tili itsestään. Kaikki saa oman valintansa, oman tekojensa mukaan. Jos meidän valinta on, että minä tarvitsen Jeesusta, Jumala itkee. Mutta se valinta vie ihan kaikki sen kadotuksen. Mutta valinta tulee Jeesus minun sydämeen. Minä haluan antaa elämäni sinulle. Veri puhdistaa. Ja nimi kirjoitetaan elämän kirjaan. Ja on Jumalan lapsi taivasperillinen. Eikö ole valtavaa? Niin kun Pyhä Henki saistetaan meille kirkasta, niin kyllä riemu ja ilo puhkee, Herra, ja kiitos ja ylistys hänelle kaikesta siitä, mitä
hän on meidän puolesta tehnyt. Luetaanpa sitten vielä täältä kolossalaiskirjeestä 1. luvusta 12-14. Kiittäen Isää, joka on tehnyt meidät sovinnaiksi olemaan osalliset siitä perinnöstä, mikä pyhillä on valkeudessa. Häntä, joka on pelastanut meidän pimeyden vallasta ja siirtänyt meidän rakkaan poikansa valtakuntaan. Hänessä meillä on lunastus, syntien anteeksi saaminen, ja hän on näkymättömän Jumalan kuva, esikoinen ennen kaikkea luomakuntaa. Hänessä meillä on lunastus. Ja kun tämä sana on niin totta tänäkin päivänä kuin olla voi, niin minä tiedän itseni hyvin vajavaiseksi ihmiseksi, mutta minä iloitsen siitä, mitä saa kokea joskus yöhetkinä Herran kanssa, kun hän puhuu, hän vuorattaa iloöljyä sydämeen. Niin no jotakin käsittämätöntä, mitä Jumala on, ja minä tiedän, hän elää, hän rakastaa, ja hän haluaa, että kerran saa olla ilo, ja iloita hänen kanssa taivaan kodista. On jotenkin niin pulppua. Eikä se ole niin, että jos minä katson tätä kurjoa erkkipoikoa, että voi kurja, kun se on tuommoinen. Niin minähän masennun. Ja jos minä vaan katson tuota ystävät, että voi miksei sekään tomppeli ymmärrä, että Jeesus antaa hyvää elämää. Niin taas minä suututtaa ja murenun. Mutta kun on katse Kristuksessa, niin pyritään pitämään katse Kristuksessa. Ja iloitsemaan, kiittämään, ylistämään häntä siitä, mitä hän on meidän puolesta tehnyt, niin kyllä hän antaa ilohyljyä. Hän on muuten semmoinen lupaaja, että mikä hän on luvannut, niin hän sen pitää. Niin hän ei petä, ja minkä hän on tänne sanaan kirjoittanut, kaikki tulee toteutumaan. Ja minulla on hyvin vahva tunne siitä, että ei kovin kauan mene hääkello, kyllä soi jo aika kauniisti ja kilikatus kuuluu. Mutta onko kuin kauan enää aikaa, kun kuuluu, että katso yltä tulee. Ja minä oikein tänä iltana toivoisin niin, että sitä Pyhän Hengen öljyä olisi astiassa, että se lampussa tuli palaa. Ja kun yltä tulee, niin saamme mennä. Ei käy niin kuin tyhmille neitsyille, että yltä tuli ja he jäi. Ja sitten kun he tuli, niin heitä ei tunnettu. Siis heidän valinta siitä, he eivät valvoneet, oli syy, että ovet oli kiinni. Ei meille ole luvattu täällä paratiisia, mutta sisäinen lepo ja rauha on luvattu. Siellä Raamattu sanoo, että en minä anna teille niin kuin maailman, tai minä annan teille minun rauhan. Ja se Jumalan antama rauha on yli ymmärryksen käyvä luottamus siihen, että tämä jää ja kerran saa muuttaa uskon näkemisen ja aina olla Herran kanssa. Ja tämä kirja niin on tämä niin ihmeellinen rakkauskirja tämä Raamattu, että voi ettei kun sitä Pyhä Henki saa kirkastaa, niin kun sieltä löytyy uutta ja uutta riemuvaihetta jatkuvasti. Ja, mutta voi kun se olisi niitä. Tutkittaa sitä sillä näkökulmasta, että minut on armahdettu. Tutkittaa se, että nämä lupaukset on niin ja aamen tänä päivänä, ne ei petä. Ja ei ajata, onko tämä enää. Ja jos siellä on sitten semmoinen paikka, niin mulle ainakin on paljon, että en käsitä yhtään mitään, niin sanon, että rakas taivaan, että minä en käsitä, mutta ehkä joskus annan ymmärrystä. Ja kiitos siitä, minkä olet kirkastanut. Ja kun se riittää, mikä sanasta on kirkastanut, että Jeesus ristillä maksoi minun syntivelkani. Ja kun minä sanon, että Jeesus tulee minun sydämeen, niin hän tulee. Amen. Ja se ristillä vuorotettu veri riittää. Ja nimi on elämän kirjassa. Tämä on niin turvallinen tie. Kun ajatelkaa, kaikki valtias Jumala sanoo, että vaikka te olisitte uskottuna, pysy minä uskon sinä. Sillä itseäni minä en saata kieltää. Meillä ei ole piiskuri isää. Hän rakastaa syntistä vastaan. Mutta hän vihaa sitä syntiä ja hän haluaa puhdistaa meidän. Ja kerran me ollaan puhtaana perillä. Siellä ei ole. Taivaaseen ei pääse syntiin. Ja Jeesuksen veri puhdistaa kaikesta. Mutta sitten täällä on vielä, luetaan täältä hebrealaiskirjeestäkin. 10. luvusta 35 ja 39.
Tässä on tämmöinen selkeä kehotus meille tässä, että kuinka meidän kannattaa pitää kiinni siitä, mitä me on Kristuksessa saatu. Älkää siis heittäkö pois uskallustanne, jonka palkka on suuri, sillä te tarvitsette kestäväisyyttä tehdäksenne Jumalan tahdon ja saadaksenne sen, mikä luvattu on. Sillä vähän, aivan vähän aikaa vielä, niin tulee hän, joka tuleva on, eikä viivyttele. Mutta minun vanhuskaani on elävä uskosta, ja jos hän vetäytyy pois, ei minun sieluni miehisty häneen. Mutta me emme ole niitä, jotka vetäytyvät pois omaksi kadotuksekseen, vaan niitä, jotka uskovat sielunsa pelastetuksi. Pidetään usko Jeesukseen. Ei välitetä siitä, mitä meistä tuntuu, vaan että sanotaan niin kuin Job sanoi kaiken tuskan keskellä, että minä tiedän, minun lunastajani elää ja hän on viimeisenä seisova mun tien päällä. Ja sitten kun tämä nahka on yltäni raastettu, saan minä nähdä hänet eikä vieraana. Me saamme nähdä, kun pidetään kiinni Jeesuksesta, niin hänet eikä vieraana. Ja hän syleilee meitä. Ihana, kun lapseni tuli kotiin. Iloitaan Herrassa, riemuitaan hänessä, millä on valtava tulevaisuus. Tätä pätkää ei tiedä, mutta Herra on meidän kanssa. Aamen. Kiitos Erkille ja Jeesukselle. Saimme kuulla, mitä minä odotin. Lisää siitä armosta, se on aivan ihanaa kuultavaa, kun noin yhdessä saadaan elää sitä todeksi. Ja ihan tuossa tuli mieleen, kun sinä isästä puhuit, niin silloin kun minäkin sain uudistua, niin muista yhtenä yönä minä heräsin siihen, että minä aivan siitä istulle nousin niin kuin samalla kuin huusi, että isä! Ja minä en todellakaan ikävöinyt enää omaa isää, kun hän oli ollut haavassa jo 30 vuotta, enkä ollut ajatellut omaa isääni ollenkaan, mutta minä koen silloin, että minä huusin, minun sisälläni oli pyhä henki, joka huusi appa isää. Siis se oli niin voimakas, että se tuntui, että siis minä ihan nousin siis istumaan siitä voimasta, kun minä niin kovasti huusin. Ja oli se ihanaa aikaa ja on se kyllä ihanaa aikaa nytkin, kun saa kokea sitä, että hän on pyhässä hengessä mukana ja elää siellä minun kanssani. Ja jospa Eevakin tulisi kertomaan vielä sitten, että miten hänelle kuuluu nämä asiat, mitä hänellä on jaettavaa. Jumalan rauha on kaikille. Tässä pyhän hengen tulesta puhuttu ja mulla on tässä laulu. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansa, vyöttäydy voimaan. Hengen voimaan, pyhän karitsan. Kerran lausui Jeesus, tulta olen tullut heittämään. Ja kuinka toivoisin sen syttyvän jo päälle maan. Toivoton ihminen, kun näkee tulen sen, uskaltautuu luokse ristin verisen. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansa, vyöttäydy voimaan. Hengen voimaan, pyhän karitsan. Kansa tämä huutaa vapautta synnin lokahan. He eivät ymmärrä, et synnin tie vie vaivahan. Hengen tuli vastaus on tähän ongelmaan. Hengen tuli näyttää tietä taivaahan. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansa, vyöttäydy voimaan, hengen voimaan, pyhän karitsan.
Päivä tulee, jolloin Herran joukko henges palava, saa käydä taivaan riemuun ja nähdä karitsan. Ystäväni, ethän tahdo jäädä lokahan, pyydä sydämesi tulta taivaahan. Hengen voimaa, sitä tarvitaan. Hengen voimaa, yhä uudestaan. Jumalan kansa, vyöttäydy voimaan, hengen voimaan, pyhän karitsan. Niin, tämä jano, jos meillä on, niin Jumala täyttää meitä yhdellä hengellä. Ja se saisi kasvaa meille tämänkin päivän. Luen täältä Luukas 8, 22 eteenpäin. Niin tapahtui eräänä päivänä, että hän astui opetuslapsinensa veneeseen ja sanoi heille, menkäämme järven tuolle puolen, ja he lähtivät vesille. Ja heidän purjehtiessaan hän nukkui, mutta alas järvelle syöksyi myrskytuuli ja vene tuli vettä täyteen ja he olivat vaarassa. Niin he menivät ja herättivät hänen sanoen, mestari, mestari, me hukumme. Ja herättyään hän nuhteli tuulta ja veden aallokkoa ja ne asettuivat tuli tyven. Ja hän sanoi heille, missä on teidän uskonne? Mutta pelko oli vallannut heidät ja he ihmettelivät sanoen toisille, kuka onkaan tämä, kun hän käskee sekä tuulia että vettä ja ne tottelevat häntä. Niin, tässä on todella ollut hätä näillä opetuslapsilla myrskyävällä merelle. Ja minä ajattelin, että onko meistä kukaan vielä kokenut tällaista myrskyä, että olisi siellä ollut. Mutta myrskyjä voi olla muitakin, eikä vain siellä merellä ja järvellä. Niitä voi olla myrskyä jopa omassa kodissa, voi myrskyä ja tuulla. Ja sitten voi olla kouluelämässä, siellä ollaan kiusattuna ja niin edelleen. Ja, mutta sairauskin tuo melkoiset myrskyt ihmiselämään. Sitten voi olla työttömyys, sekin voi olla hyvin, hyvin ahdistava. Ja jopa taloudellinen pelko. Ja sitten jos joutuu, että joku on pettänyt minua, niin siinäkin on melkoinen myrsky. Mutta saattaa olla toisinkin päin. Sitten jos minäkin olen jotakin pettänyt, niin siinäkin tulee myrsky, kun Jumala ottaa kiinni. Että näitä myrskyjä tavallisessa elämässä voi olla erittäin paljon. Mutta Jeesus voi sanoa myrskyjen keskellä, vaikene ja ole hiljaa. Vaikene ja ole hiljaa. Ja se on ihanaa, kun Jeesus on siellä myrskyissä mukana. Ja voi käydä niin kuin tässäkin, että Jeesus nukkuu ja me voimme ajatella, että ei vastaa Jumala, ei vastaa Jeesus, ei kukaan vastaa. Mutta se Jeesus on siellä purressa, uskovan purressa, mutta hän kokeilee meitä ja niin kuin tässäkin. Ja hän sitten kysyy, että missä teidän uskonne oli oikein? Meiltäkin voidaan kysyä, missä meidän uskomme on, kun oikein myrskyä ja tuuli käy ja tapahtuu. Ja näitä myrskyjä, nyt vasta enpä muista missä maassa oli taas ollut myrskyä ja siinä oli kuollut ihmisiä, että näin voi myrsky yllättää ihan täällä maan päällä, ihan täällä meidänkin keskellä. Ja viime viikolla tuolla, kun olin kirkolla, niin äkkiä ennen 4 tuli myrsky ja se meidän ulkona oleva, että kirkko auki, niin se räsähti ja lensi siihen katuun. Ja minä, mikä siellä nyt räsähti? No ei siinä käynyt kuinkaan, mutta minä ajattelin, että jos se olisi ikkunaa vasten ollut, niin varmaan olisi helinää kuulunut. Että näin voi myrsky kohdata meitäkin siellä, missä emme edes ajattele sitä. Mutta Jumala on armollinen ja omiensa auttaa myrskyjenkin keskellä ja ahdistuksen keskellä. Ja Jumala auttakoon niitä ukrainalaisiakin siellä sodan keskellä. Ja onhan Suomikin kokenut nämä myrskyt. Vaikka onko meistä ketään tässä huoneessa olevista, joka olisi ollut sota-aika, ei ole tainnut olla. Mutta sodan jälkeistä polvea meillä on. Paljonkin tänä päivänä. Minäkin muistan sen, kun oli puutetta kaikista. Ei edes kaupasta saanut
Ja eikä rahaakaan ollut, millä olisi ostanut, mutta kun ei kaupassa ollut mitään ostaakaan. Sitä vaan kortilla ostettiin kahvia, suolaa, sokeria ja jos sinne jotain muutakin tuli, niin sitten sitä sai ostaa. Sekin oli melkoinen myrsky, sanotaan, kansalle. Ja sitten vielä piti maksaa ne sotaa, mitä nyt vaati, niitä runnaita. Niin se oli melkoinen myrsky tälle pienelle maalle kerätä puita ja lähettää ja mitä sitten sinne lähetettiin. Mutta Jumala auttoi kaiken myrskyn keskellä, että Jumala on siunannut meidän kansamme. Annetaanpa kunnia Jumalalle. Ei unohdeta, että Jumala oli meidän kanssamme. Ja olen kuullut sellaisia ihmeellisiä tapauksia, missä Jumala on auttanut. Että esimerkiksi on sellainen ihottumakin ollut siellä sota-aikaan, mutta suomalaiset on säästyneet, kun ne on saununeet niin paljon. Mutta vihollisella se on aika hirvittävää ollut se iho, kun iho ei voi hyvin. Niin. Ja sitten sellainenkin tapaus on, että ovat ruvenneet sotimaan keskenään. Mm-hmm. Niin. Niin siinäkin on melkoinen kriisi. Ja sitten varmaan tiedätte, mitä on, mistä on se elokuvakin tapahtuma. Tai te, joka Kuhmossakin on näytetty se elokuva, jossa Jumala auttoi meidän pientä maatamme. Että, mutta Jumala auttaa jokaista, joka huutaa hänen puoleensa. Hänellä ei ole lempilapsia, eikä hän auttaa jokaisessa maassa niitä, jotka huutavat hänen puoleensa. Ei hän katso, missä maassa tuo huutaja on, vaan jos hän sydämestään huutaa Jumalan puoleen, niin Jumala auttaa ja ilmestyy. Mutta tässä jos lukee tätä lukua eteenpäin, niin tässä on myös aikamoinen myrsky tällä miehellä ollut. Tämä sanotaan, kun Jeesus, ne menivät tuolle geraasalaisten alueen, joka on vastapäätä Galilea. Ja kun hän oli noussut maihin, tuli häntä vastaan kaupungista mies, jossa oli riivaajia. Hän ei ollut pitkään aikaan pukenut vaatteita ylleen eikä asunut huoneessa, vaan haudoissa. Kun hän näki Jeesuksen, parkaisi hän ja lankisi maahan hänen eteensä ja huusi suuren äänen. Mitä sinulla on minun kanssani tekemistä, Jeesus, Jumala, korkeimman poika? Minä rukoilen sinua, älä minua vaivaa. Niin, hän parkaisi, mutta hän lankesi hänen eteensä, huusi. Eihän tämä ihminen, vaan se henki huusi hänessä. Se pani huutamaan, mutta se antoi kuitenkin kunnia, sanoi Jeesus, Jumalan korkeimman poika. Mm. Mutta sitten hän valehteli, että minä rukoilen sinua, älä minua vaivaa. Ja, mutta tässä oli todella suuressa tuskassa hädässä tämä mies. Sehän oli käskemäisillä saastaista henkeä menemään ulos siitä miehestä. Sillä pitkät ajat se oli temponut hänet mukaansa ja hänet oli sidottu kahleisiin ja jalkanuoriin. Häntä oli vartioitu, mutta hän oli katkaissut siteet ja kulkeutunut riivaajan ajamana erämaahan. Niin Jeesus kysyi siltä sanoi, mikä on nimesi. Hän vastasi legio, sillä monta riivaajaa oli mennyt häneen. Että kyllä tässä oli melkoiset rahkeet tällä miehellä, haudoissa asuja, ei edes pukeutunut. Ja sitten se kiusasi häntä ja riuhtoi häntä ja raastoi häntä, että kyllä ihminen on sitten avuton, jos tällaisten voimien alle joutuu. Että ja syntihän se on vienyt tämänkin. En tiedä mikä synti tällä miehellä on ollut, kun nämä riivaajat on häneen tullut. En tiedä, ei Raamattu siitä mainitse, mutta jotakin syntiä on tullut ja hän ei ole siitä välittänyt. Tai onko sitten lähtenyt ihan harrastamaan pimeyden valtoja, niin kuin moni voi harrastaa ja sitten jää koukkua. Ja sitten ei pääsekään sieltä vapaaksi. Että pidetään arvossa tämä, että Jeesus on meidän vapahtajamme, että jos pientäkin syntiä tulee, niin pannaan se pois. Käydään ristin juurelle, niin silloin meillä on aina puolustaja meidän kanssamme,
kun emme rakasta syntiä, vaan haluamme sen panna pois elämästämme. Ja se olisi ihanaa, kun jo lapsena opetettaisiin pieniä poikia ja tyttöjä, että ei tehdä syntiä, ei varasteta, sillä se näppliminen on ehkä se yksi aika lähellä, johon vihollinen yrittää jo lapsen sitoa ja sotkea. Ja valehtelu on sitten toinen, että pimitetään, mutta Jumala armahtaa ja antaa anteeksi, kun pienikin lapsi tekee parannuksen ja etsii Jumalan kasvoja. Niinhän eräs kuhmolainen, joka täällä Kuhmossa oli aika kauankin, niin sanoi, että kun hän oli koulussa, niin hän otti kaupasta karkkia. No sitten tuli synnin tunto ja hän kertoi sen äidille, että hän on sieltä ottanut. Äiti antoi varaa ja käyttää viemässä sille kauppialle. No, hän vapautui siinä. Mutta silloin on ihminen vielä herkkä kokemaan, että nyt olen tehnyt väärin. Nyt pitää saada armo. Ja Jumalalta tulee armo meidän elämäämme, kun teemme parannusta hänen kasvojensa edessä ja tunnustamme syntimme. Ja sitten jos on vääryyttä tehnyt, niin sekin korjataan, niin Jumala auttaa. Jumala auttaa meitä, että saakoon Jumala armahtaa Suomen kansaa. Suomen kansaa, että voisimme vielä rehellisiä olla ja rakastaa Jumalan lakia ja tehdä hänen tahtoaan, niin silloin meillä on tulevaisuus. Ei Jumalakaan sitten salli vieraan valtion tulla meille, kun me olemme tehneet parannusta ja etsineet Jumalan kasvoja. Ja näinhän siellä Abrahamkin, kun rukoili sen kaupungin puolesta, kun Jumala aikoi sen hävittää, että jos 10 vanhuskasta olisi löytynyt, se olisi armahdettu. En tiedä, miten suuri määrä Suomessa pitäisi olla näitä rukoilijoita. Mutta Jumala haluaa kuitenkin armahtaa, kun parannusta tehdään ja luovutaan synnistä ja luovutaan vääryydestä ja etsitään hänen kasvojaan. Ja ajatella tämä sitten tämä legioni, kun hän vapautui näistä, niin hän olisi halunnut lähteä Jeesuksen matkaan, mutta Jeesus sanoi, että ei kun mene omaistesi luokse ja kotiväki silloin, kerro heille kuinka suuria tekoja Jumala on tehnyt. Ja hän oli heti valmis, kiersi koko sen asuinalueen ja kertoi, kuinka suuria tekoja Jumala on hänelle tehnyt. Siitä tuli heti julistaja, heti Jumalan sanan viejä. Kiitos Jumalalle näitä ihmeitä. Jumala voi tänäkin päivänä tehdä, lähettää näitä alaspainettuja evankelistaksi tuonne sinne, missä he ovat kulkeneet ja syntiäkin tehneet. Ja että he siellä kertovat Jeesuksen rakkaudesta ja hänen armostaan. Ja näinhän tämä Kyösti Erkin Korpikin, joka hän on valtavan työn saanut tehdä. Hän syväntä pelastui. Hänestä on kirjakin. Mullakin on se kirja, jossa kerrotaan, mikä vei hänet sinne rikollisten tielle. Mutta Jumala armahti. Ja Jumala armahtaa sinua kyllä, kun sinä tosissasi etsit Herran kasvoja. Ja hän tulee sinun elämääsi ja antaa uuden toivon, uuden mahdollisuuden valita. Valitse elämä, niin saat elämän ja pääset kerran sinne perille taivaan kotiin. Ja jos tässä rukoilla, oliko rukousaiheita? Siellä on käsi ylhäällä. Ja siellä on monta kättä. Rakas taivaan isä, Herra, me tuomme nämä ihmiset sinun eteesi, jotka nostivat kätensä. Herra, anna heille uutta voimaa, anna hengen voimaa, anna uutta öljyä heidän astioihin. Anna heidän olla niitä viisaita neitseitä, joilla on öljyä
sisällä ja astioissa joka hetki, joka päivä vaeltavat sinun kanssasi. Vahvista heitä. Vahvista heidän uskoaan, Herra. Kiitos Jeesus, että sinä näet nämä ystävät, sinä tiedät nämä ystävät ja sinä autat heitä meitä, kun me sinulle asiamme jätämme uudelleen ja uudelleen, niin sinä et kulje ohitse, vaan sinä pysähdyt uudelleen ja uudelleen ja kysyt, mitä sinä haluat, että minä sinulle tekisin. Ja se on suurta armoa, kun Jeesus pysähtyy ja kysyy meiltä, mitä minä sinulle tekisin. Kiitos. Ja mekin saamme tehdä Jeesuksen nimessä ja Jeesuksen hyväksi sitten näitä tekoja. Kiitos Herra, että sinä armahdat ja annat anteeksi vielä tänä päivänä. Ja saamme odottaa Jeesus sinua, odottaa Jeesus sinun pikaista tuloasi ja sanoa, tule Herra Jeesus, anna minun sydämeni olla valmis, anna sinun rauhasi ja anteeksi antamuksesi olla joka hetki todellista. Kiitos Jeesus, että saamme uskoa Jeesuksen sovitustyöhön tässä ja nyt. Kiitos Herra, että se on totta. Se on totta, että veri riittää puhdistamaan kaikista synnistä. Veri riittää tänä hetkenä, kun hänen puoleensa tulemme. Ole ylistetty Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos ja kunnia sinulle. Halleluja, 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 halleluja. Ja vielä voimme sitten yhteisesti rukoilla tämänkin rukouksen jälkeen, jos ystäväni haluat, että sinua vielä erikseen siunataan. Niin olemme siihen mielellämme. Siunaamme ja jos on sairauttakin, niin senkin puolesta rukoilemme Jeesuksen nimessä. Kiitos Jeesus, kiitos ja kunnia Herra sinulle, halleluja, ylistys Herra sinulle, halleluja. Kiitos ja kunnia sinulle, Isä, Poika ja Pyhä Henki, Jeesuksen nime. Jeesus, sinä teet ihmeitä tänäkin päivänä, Herra, sinä parannat sairaita. Kiitos Herra, että saamme todistaa tästä sinun. Ja tuolla eilen, kun olisi tilaisuus, niin tämä palvelija on ainakin kaksi henkilöä tunne, joilta on jalka kasvanut. Ja siitäpä selkäkin paranee, kun jos toinen jalka on pidempi. Kiitos Herra, että sinä teet näitä tekoja tänäkin päivänä. Me vain esitämme sinulle ja olemme sinun edessäsi tässä ja nyt. Ja joka hetki tulevinakin päivinä ole kanssamme Isä, Poika ja Pyhä Henki Jeesuksen nimessä. Tässä on sitten hyvä laulu, tämä psalmi 91. Tämä löytyy noista kirjoistakin, vaan en muista numeroa, mutta voitte yhtyä, kun etitte sen numeron. Miten se alkaa? Joka korkeimman suojassa istuu. 57. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtian varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Sinut päästää hän pois paulasta, sulillansa hän sua suojelee. Alla siipiensä olet turvassa, kilpi on uskollisuutensa. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Ethän pelkässä yön kauhuja, ehkä kurjuutta kultautia. Tuhat kaatukon vaan sinun sivuiltasi,
ei se järkyttää, voi rauhaasi. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luona mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Enkel vartii jo käyteilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkaat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon aina susta Herran suojamana, hänen luona mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. No niin, siunausta kaikille. Kiitos Eevallekin oikein ihanasta puheesta ja lauluista kaikilla ääni. Kiitos siitä Jeesus, että saamme olla siellä isän armoistuimen edessä ja saan julistaa Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä katuvalle synnit anteeksi. Ole vapaa sinä Herran armosta. Sinut otetaan taivaan kansalaiseksi. Älä pelkää tulevaa. Katso, turvasi on Jumalassa. Minussa ja Isässä ja Pyhässä Hengessä, sanoi Jeesus. Katso, sinä saat luottavaisesti katsella tulevaa. Jätä kaikki entinen taakse. Minä olen luvannut olla sinun kanssasi ja minä olen uskollinen, sanoi Pyhä Henki.